siltä, että on hyvä päivä tulossa, tää loppupäivä tässä 4 jälkeen. Ja meikäläinen otti kamerat messiin ja lähdin sitten ottaan pientä valokuvaa tossa. Ja otin tämänkin mukaan sitten, että latasin tämänkin akun täyteen, että voi tällä ottaa pientä valokuvaa tossa. Sitten kohta saadaan pientä valokuvaa testattua tuossa kohta, ja sitten mä menen käyn kaupassa. Jos kävis kaupassa, ostaa jotain pientä syötävää, ihan jotain pientä vaan. Ja tämmöstä. Meen tästä sitten kohta ottaa niitä muutama valokuva. Ja tämmösen, niin katsotaan sitten, minkälaisia kuvia. Mä yritän katsoa, jos mä saan niitä kuvia johonkin laitettua sitten esille, mutta... Joo. Tänne on tuossa jotain hommaa tehdään, en tiedä mitä ne raivaa tuossa. Siinä ne touhuilee jotain siinä oikein kunnolla. Tuolla trimmerillä vedetään. Kuuluu, äänet kuuluu, että trimmerillä vedetään. Ja tällaista, ja aurinko paistaa mahtavasti siellä. Tälle päivälle tuli hyvä päivä. Tää päivä olisi saanut tulla tolle lauantaille, eikä toisinpäin, että tää on yksi päivä, nyt on hyvä, sit sataa niin saatanasti taas. Se ei ole hyvä päivä, että sataa sitten niin saatanasti. Tälle päivälle oli vähän pientä sateita, oli luvassa, sitten taas huomiselle on taas luvattu sateita aika saatanasti. Mutta ei siitä sen enempää. Kyllä tää kesä on ollut melkein 0-5, just ehkä 2-5 on tää kesä. Ei, viime kesäkin oli paljon parempi. Se oli ihan 5-5. Oli niitä lämpimiä päiviä melkein viikko tolokulla saatana. Että ainakin oli niitä päiviä sillä, että ei paljon ole satanut, kun mä pyöräilin, niin ei paljon ole tullut vettä. Mä niin melkein jatkuvasti olin tuolla. Niin kuin olin tuolla Tampereen puolella pyöräilemässä, niin aika saatavasti oli niitä lämpimiä päiviä. Kuumaa oli. Ei paljon ole satanut, mutta nyt tää kesä on ollut semmonen aika saatanan sateinen. On ollut vaan niin saatanan sateinen tää kesä, että... Ei vaan mitään, että... Mutta ei sinne mitään, mä jatkan tästä eteenpäin ja katso, jos mä saan kuvia, niin näihin kuvia tunnen niitä, että... No niin, täällä tuulee, mutta meikäläinen tuli tänne hetkeksi testaa tähän ulos, minkälainen tää kamera on ulkona nyt. Ja nyt vedetään pieni videopätkä ulkoa täältä. Täällä aika hyvin tuulee, niin voi puuroutua tää äänenlaatu stereona tähän tuuleen. Otetaan pieni otto tästä, ja tällaisessa paikassa nyt otetaan pieni otto tästä kamerassa, ja katsotaan. Ei muuta kuin näihin kuvia, näihin tunnelmiin täältä. Pääset YouTubeen. Ja sinäkin siitä. Missä sä nyt meet? Siinä. Sinäkin pääset oikein osaksi YouTubeen. Noin, pieni otto. Siinä oli... Mun mielestä toi yksi oli silkki... Olikohan se silkkiuikku? En nyt mene sano, mutta veikkaisin näin. Joku mustapäinen toi oli valkoinen ja mustapäinen, mutta ei mulla muuta, niin... Mä jatkan täällä vielä kuvien räpsintää. Ulkona kuvien räpsintää.
ei tää mikään kaksille ole, mutta ei halpa tää oli, mutta ei siitä sen enempää. Stereoäänillä ollaan täällä vähän tuuleen, niin ei mun oo sen kummempaa. Nyt on ilma kohdallaan nytten, mutta mites huomisen säätieto sanoo, että sateita niin saatanasti huomiselle. Tai ei siitä sen enempää. Mut nyt nautitaan siitä mitä on ja tällaista, mutta ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Kohta lähden takaisin sisälle. Ehkä haen kaupasta ES:ää ja kinkkusuikaleita ja ES:ää ehkä käyn hakemassa. Siinä on meikäläisen ateriat tälle päivälle. En oo muuta syönytkään kuin 4 leipää tänään. Siinä on meikäläisen syönti tälle päivälle. Mutta ei siitä sen enempää. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Täältä tähän.